Tapparan konkarihyökkääjä Janne Ojanen nousi illan SM-liigakierroksella runkosarjan syöttötilaston jaetulle kärkipaikalle. Ojanen ja Matti Haagman ovat saavuttaneet SM-liigan runkosarjassa nyt kunnioitettavat 462 syöttöpistettä. 38-vuotias Janne Ojanen tekee SM-liigahistoriaa JYP-ottelun päätöserässä vajaan minuutti ennen päätössummeria. Ojanen hoitaa aloituksen ja Petri Kontiola pistää kiekon JYPin maaliin. Näin Ojanen nousee Matti Haagmanin rinnalle SM-liigan kaikkien aikojen syöttötilaston kärkeen. Molempien pelimiesten maaginen luku on nyt 462 syöttöä. Kyllä se tietysti mielessä on ollut taso kaikista kyselyä aika usein, mutta ei se sillain peliin vaikuta kyllä. No nyt se on ohi, eli olette rinnalla. Lauantaina varmaan on sitten helppo jatkaa tästä eteenpäin ja ottaa se piikkipaikka. No hienon miehen rinnalla on ainakin, että siihen voisi vaikka jäädä. Mikäslainen tunnelma oli jäällä, kun viimeistä minuuttia pelattiin ottelussa Jypiä vastaan ja sitten aloituksen jälkeen huomasit, että hetkinen, nyt taisi tulla? No oli aika ihmeellinen, että aika tunteellinen hetki kuitenkin, vaikka sitä ei ole hirveästi ajatellut, mutta kun fanit huusisi ja nimeä, niin oli kyllä tosi hieno hetki. Hämeenlinnassa HPK kaatoi IFK:n tällä Toni Mäkiahon maalilla. Mäkiahon osuma oli ottelun ainoa, näin HPK kaatoi IFK niukasti 1-0. Liigan jumbo-finaalissa Porin Ässät ratkaisi ottelun Kalpaa vastaan päätöserän 3 maalilla. Ässien 2-1 johtomaalin laukoo viivalta puolustaja Marko Toivonen. Ässät voitti ottelun 4-1 ja näin sen ero Kalpaan sarjataulukossa venähti 6 pisteeseen. Tappara romutti samalla JYPin playoffs-haaveet 4-0 voitolla. Kärpät varmisti runkosarjan ykköstilan, pudotuspeleissä jatkava Pelikans kukistui 6-1. Jokerit voitti Lukon ja taistelu suorasta pudotuspelipaikasta jatkuu jännittävänä, kun Blues hävisi Saipalle ja HFK HPKlle, TPS kun voitti Ilveksen. Ja Kalpa saa jo pikkuhiljaa valmistautua mahdollisiin liigakarsintoihin Mestiksen voittajaa vastaan, ja siitä taistelevat sitten Jukurit ja Hokki.